No niin, hei, tervetuloa Bravuri-keittiön messiin ja nyt on Some-gamein syvä pääty, eli maisteluvideo. Ja Bravuri testaa osa 1. Kyllä. Eli myrttise energiajuoma jo viraaliksi mennyt. Maistellaan, fiilistellään ja katsotaan tykätäänkö me. Meillä on kuitenkin ammattilaisten makupaletit. On kyllä aika neutraali maku. Niin, siis jos joku kaataisi mulle tätä niinku blankkona, että mä en tietäisi, että on myrttistä, niin en mä löytäisi myrttistä melkein tästä. Voisi maistua enemmänkin. Joo. Ehdottomasti. Vähän päärynä. Tämähän menee vähän ihan niin kuin vettä vaan. Tämä on vähän niin kuin laimea muumilimu. Niin, tai joku funlightti. Okei, mä sanoin näin, että tää on vähän kuin jostain likaisesta lasista joissa, niin kuin tiedät, se funlightia. Koska tässä on vähän sellainen just se valkosipullisuus. Sellainen maakellari. Tane ei dumaa, mutta Tane vaan kysyy, että mihin tätä tarvii. Arvostelisin tämän ehkä 5/10 suolakurkkua. Ja mä sanon 4/9 punajuurta. Mitä testataan? Kommentoi tuohon alle. Hei mitä testataan? Kommentoi tuohon alle.